Tervetuloa kuuntelemaan Urheilu Mehiläisen Meille Kaikki Ovat huippurheilijoita podcastia. Minä olen Peter Nyman ja vieraana tänään on Urheilu Mehiläisen psykologi, entinen huippukiekkoilija ja naganon pronssimitalisti Tuomas Grönman. Niin ensimmäinen kysymys, tarvitsevatko kaikki urheilijat tukea ja valmennusta myös näin mentaalipuolella? No siihen voisi vastata tavallaan niin kuin kahdella tavalla, että et jos sanotaan näin, että hyvinvointi ei ole kunnossa, sen on yleinen hyvinvointi, niin silloin tarvii kaikki, koska, koska mä ajattelen, että kumminkin urheilijat pitäisi auttaa tuntemaan itsensä paremmin. Et jos sulla on siinä asioissa ongelmia, että sä et tiedät, mitkä on sun ydinuskomukset, mitä sä ajattelet suhteessa urheiluun maailmaa, niin ne voi estää sun hyvinvointi urheilun parissa. Se on hyvin kokonaisvaltainen kuvio. Se on. Eli siinä tapauksessa se on kaikille siitä on hyötyä. Mutta jos sulla on ikään kuin nämä asiat, suht kohti hyvin kunnossa, sä oot, tota, noin, et huippuurheilija, niin ei välttämättä. Mutta sitten jos saat ihan huippuurheilija, niin on sulla asiat sitten kunnossa, tai sitten jos nämä edellä mainitut, että tämä hyvinvointi, asiat itse ei ole vielä kohdallaan, niin, sun kannattaa joka tapauksessa käyttää. Koska ja varsinkin huippuurheilussa marginaalit niin kapeita, että no, niin, et no, niin ei kapeita, ole varaa, niin kuin Joo. kun puhutaan esimerkiksi sellaista, että jos ajatellaan, niin kuin, mitkä asiat vaikuttavat suoritukseen, niin se on niin yksinkertaisesti että siinä on psyyke, tekninen osaaminen, lai osaaminen, sitten on taktinen osaaminen, jos on joku vaikka peli tai joku tämmöinen, sitten Sitten sit muodostuu se suoritus. Ja sitten jos ajatellaan psykologisia taitoja, niin, niin, tämähän on se, mitä yleisesti ihmistä ajattelee urheilupsykologiasta, että mä jäädyn kovissa kisoissa, että jos sulla on erittäin hyvä fysiikka, lajiosaaminen huippu, osaaminen, huippu, mutta sitten sä jäädyt kisoissa. tämä on kai siis, mailan, niin, kai maailmaa tai niin, niin, siinä tulee se, että sä tarvitset sitä silloin tiettyjä tota, noin, taitoja, ja etukäteen miettinyt, mitä sä pystyt semmoisesti, että mielikuvaharjoittelu, tämmöisiä pystyy harjoittelemaan, että sä saat sen kaiken irti. Mutta vielä tärkeämpi, kun se psyyki on siellä yhtenä osatekijänä, on se, että, että mistä sulla tulee se voima, että sä jaksat harjoitella äh, fysiikkaa, lajitaitoja esimerkiksi niin paljon, että susta voi tulla huippu. Kysyisin motivaatiosta, intohimosta, tain, vasta, mutta mistä se tulee? Sä vastasit täysin oikein, ne on psyykkisiä tekijöitä, motivaatio, intohimo, niin niiden asioiden kanssa tekemistä, kun jos mietitään vaikka, että Sisäsyntyinen motivaatio, sen tiedetään Itsemääräämisteoria on semmoinen, siihen voi tutustua jos haluaa, niin se, se on tutkituin motivaatioteoria tällä hetkellä urheilussa yliomaisesti käytetty, mutta muuallakin. Siinä puhutaan psykologisista perustarpeista. Jos ne tyydyttyy, niin ihminen motivoituu siitä toiminnasta sisäsyntyisesti, tässä tapauksessa urheilusta. Ja voi sen lajin parissa silloin hyvin. Voitko antaa esimerkki, miten tämä käytännössä no, no, on? No, niin, kun... psykologiset perustarpeet on e, e, yhteenkuuluvuuden tunne, e, kyvykkyyden tunne ja autonomian tunne. No jos sulla on semmoinen juttu, että siellä on vaikka valmentaja luonut semmoisen ympäristön tai työpaikoilla esimies, että nämä psykologiset perustarpeet voisi mahdollisimman hyvin tyydyttää niillä, että vaikka yhteenkuulutunne on se, että ihminen haluaa kuulua johonkin porukkaan, sä haluat identifioitua johonkin ryhmään, sä haluat jakaa ne arvot ja ihan yksi että se on hyvä joukkuehenki. Mä haluan mennä sen takia, että täällä on niinku kivaa, eli panosta siihen, millainen henki ihmisillä on, millaiset sosiaaliset suhteet, jos siellä on joku ryhmä. Kyvykkyyden tunne, jos urheilija lähtee kymmenestä harjoituksesta yhdeksän kertaa kotia ja miettii, että hän on aika huono. Ja tämä on se riski valmennuksessa, kun valmennetaan tosi usein, ja valmentajat on muuten iso tekijä tässä hyvin, hyvinvoinnissa, kun valmennetaan, tota noin, niin korjataan asioita aina virheiden kautta. Ei noin, nyt meni väärin, noin meni, sitten unohdetaan se hyvä, niin siellä helposti tulee, että kyvykkyyden tunne laskee, sisätyntöinen motivaatio laskee, sitä lajikohtaa hyvinvointilajin parissa laskee. Tämä on esimerkiksi drop mikä voi tulla, jos nuori kohdellaan väärin. Eli yhtä paljon pitäisi muistaa, palautteessa korjata niin kuin ikään kuin virheitä, niin vähintään yhtä paljon pitäisi muistaa myös antaa positiivista palautetta onnistumisesta. Ja mä olisin vielä sitä mieltä, että antaa oikeastaan, jos puhutaan vaikka lapsista, Tällä on tota, noin, niin mulla on 20-vuotias poika, yksi poista ja pelaa jääkiekkoa, niin kyllä hurjaa on se, että, että siellä niin kuin annetaan sitä niin kuin negatiivista palautetta niin paljon. Mun mielestä sen pitäisi antaa pelkkää positiivista. Antaa olla vaan koska se, sillä sä niin tuot sitä kyvykkyyden tunnetta ja sä motivaatio lajia, rakastutat se lajia. Se on siellä ihan, se on sen takia siellä, että ne tyydyttyy. Siis nämä psykologiset perustarpeet on universaaleja kaikille ihmisillä ja ihminen hakee niiden tyydytystä. Mutta kyllä mä sanoin oma esimerkki omasta elämästäkin, niin mäkin olen päättänyt, että mä annan pojalle pelkästään positiivista palautetta, mä olen siinä valmennuksessa mukana. Sitten mä, sit, mä oon, sit, mä oon pelaaja, niin mulla tulee hirveä tarve niin sanoa, kun totta kai mä no, kun näen. Tietäis, miten asia no, voisi mennä no, paremmin. poika, niin sitten voi tietää, kun se tietenkään osaa. Ja se tulee sieltä, niin mä oon päättänyt, että mä sanon pelkkää positiivista, niin ensimmäinen vaihto, hän tulee vaihtamaan, mä oon siinä, niin mä oon tosi hyvä tota, noin, vaihto, mutta. Joo. Ja sitten siitä joku korjaus, ei mitenkään. Tämä niin, ei, niin, ei mitenkään ilkeästi, mutta tiedätkö mitä se poika muistaa siitä hmm. koko jutusta? Se muistaa sen tunneviesti, se muistaa sen, että isä ei ollut tyytyväinen. Ja pahimmillaan, että isä on pettynyt. Ja ihan pahimmillaan, että et, mä sitten on niin kuin, riittävän hyvä isälle. Toivottavasti hän ei nyt tässä tapauksessa. Mutta mut tarkoitan näin, että se on niin kuin pienistäkin. Että se, aika ko kova peliä. Kova tässä lähdettiin psykologisista niin ne pitäisi ottaa aina huomioon. Urheilutta pitäisi miettiä omassa elämässä, että miten tämä yhteenkuuluvuuden tunne täällä urheilussa, miten mun pystyvyyden tunne urheilun parissa, ja sitten siellä on vielä autonomian tunne on se kolmas, että kuinka paljon pystyy itse päättämään tekemisiä, niin, niin että miten ne tyydyttyy, koska silloin sinulla on mahdollisuus oikeasti olla siellä energinen, hyvinvoiva, ja silloin sä oot sitkeä vastoinkäymisissä, harjoittelette enemmän, sä kehityt enemmän. Ja sitten on vielä tämä aivotutkimus se on nyt ihan päivä selvää, että ei tarvitse puhua, että on pelkkää psykologista jota niin jotain höpinää. siellä on niin aivotutkimus osoittaa sen, että hyvinvointi ei liian stressaantunut, ei uhkaa tai pakennetta, pakennetta, taistelutilassa olevat tai yli alivirittyneet aivot ei opi. Eli tämä hyvinvoinnin tukeminen niin urheilussa, hyvinvointi sinänsä ei ole itsesarvo. Me eletään tämä kerran, että ihan hyvä olisi voida hyvin, niin, mutta sitä pitää hakea myös oppimisen ja kehittymisen kautta. Ja oppiminen ja kehittyminen johtaa huippuun. Niin jos aivot, mitkä voi hyvin, tai ihminen, mikä on rauhallisessa tilassa mielessä, turvallinen olo, voi hyvin oppii paremmin, niin meillä on, meillä on sekin siinä ihan selkeä tavoite, miksi meidän pitää panostaa hyvinvointiin. Tuomas, tämä on alkanut kuulla hyvin, ja tota, ekasta kysymyksestä jo mentiin aika syville vesille, ja palauttaa ensimmäiseen kysymykseen, Juu. eli tarvitsevatko kaikki urheilijat tukea ja valmennusta myös mentaalipuolella, niin tämän perusteella, mitä sä oot äsken sanonut, niin tarvitaan ehdottomasti siis. Kyllä, kaikki kyllä, kyllä. Hei, tässä maailmanäissä, missä mennään nyt, niin näetkö, että asiat ovat kehittyneet ja kehittymässä koko ajan parempaan suuntaan verrattuna maailmaan 20 vuotta sitten? Ehdottomasti. että et tota noin, niin Erkka Westerunhan puhuu paljon, hän on niin valmentajien järjestön johdossa siinä ja ne on nyt tehnyt paljon julkaisuitakin siitä, että et val, esimerkiksi tämä valmentaja, nyt mä puhun paljon valmentajista, koska ne on niin paljon kiinni siinä hyvinvoinnissa, niin valmennuskulttuuri on täysin muuttumassa. Se on, se ei ole, siis just tästä mekaanisesta ihmistä käsityksestä tähän humanistiseen ihmiskautta oppimiskäsitykseen. Tämä, on, tämä on tulossa, että nyt niin kuin ei enää valmenneta urheilijaa pelkästään, sitä urheilijan lajitaitoa, urheilija fysiikkaa, nyt valmennetaan sitä ihmistä. Halutaan tuntea se ihminen tietää sen ydinkokemukset, mistä se tulee tähän, miten me saadaan sen mahdollisimman hyvinvoivaksi ja jokaisen harjoituksen. Se on lähtökohta. monologista on siirrytty dialogiin, ettei ole valmentaja monologian. Tämä on, mutta siitä on sillä, että tämä murros on tapahtumassa, tosi moni sanoo, että näin se on ja näin se, t tätä me halutaan, mutta nyt ei ole työkaluja vielä. Et sen takia tosi moni valmentaja palaa, palaa siihen vanhaan, siihen autoritääriseen tyyliin, mihin on totuttu. Ei välttämättä sen takia, että niinku ei, ei näkisi tärkeää tätä toista. Mutta mut se on helppo ja turvallinen Mene siihen. Ei osaa. Koska, Mä kerron jo. näin ja tällä mennä ja tästä tehdään. Kun onhan se siis monimutkainen juttu, että jos ajattelee että psykologiatieteen ja käyttäytymistieteen niin ihmisen valmentaminen, niin sitä on niin vaikea mitata ja näyttää suoraan, jos vertaat johonkin hapeuttokykyyn tai voimaan, niin sä teet tämän harjoitusohjelman ja sitten nostat vähän enemmän penkiltä. Tai sun hapeuttokyky on noussut. Ja se on suoraan mitattavissa niin, Tämä, on hankalampaa, niin, se osaaminen on vaikeampaa, koska tieteenäkin psykologia on kärsii vähän siitä, että saa kritiikkiä siitä, kun ei ole sitä eksaktia ja sitä hirveästi yrittää ratkaista sitä. nyt tietysti tämä neuropsykologia ja tutkimus pystyy taas tähän samaan... Niin kuin. Tuomas, jos kysyisi niin kuin näillä sanoilla, että äh, miten nyt asia sitten mittaa, se on abstrakti kysymys ja asia, mutta hyvinvointi huippurehelussa on no kaiken kaikkiaan. Millä tasolla se on? Onko sitä? Oletko kaikki huippurehelet jollain tavalla vähän ahdistuneita? No, minulla on oma huippurehelukokemus. Olen ollut ahdistunut siellä uran aikana. Minulla on paljon kavereita mä tiedän, koivusakun, kiira, korve, niillä on ollut paljon ahdistusta. Sitten kun tiedetään tutkimuksista, että huippuurheilu altistaa masennukselle. Tämä on niin kuin, Koska on, paine on niin kova. Tämä paine on kova. Vaatimustaso. Sitten, vaatimustaso. Ja sitten siellä, sen takia pitäisi pitää huolta siitä ihmisestä, tietää sen kokemusta auttaa valmentaa ihmistä, tehdä oppimisen ja kehittymisen tähtävä ilmapiiri, eikä se voittamiset Joka peli pitää voittaa. Se, se ei ole terve kenellekään. Se on, se on niin kuin, varsinkin pitäisi tehdä se, on järkyttävää, kun meillä on siirtynyt ajattelu, mutta se pitäisi olla niin. No, mutta esimerkiksi tämä kanadalainen tutkimus, missä oli o olympiatason uimareita ja kansainvälisen tason uimareita, aika pieni otos kylläkin, mutta siinä oli semmoinen, että 60 prosenttia siitä uimariporukasta oli kokenut keskivaikein tai vakavan masennuksen oireita viimeisen kolmen vuoden aikana. Kuulostaa aika no, Siinä on kuitenkin lievä masennuskin vielä, ei masennusta siinä niin kategoriassa. Se on todella, ja ne on kumminkin siellä uinut samaan aikaan. Ja johtopäätös oli siinä tutkimuksessa, että lähipiirin ja ihmisten, ketkä urheilijoiden kanssa tekemisissä, pitäisi tietää se, että urheilu on tämmöistä, että siinä on riskit ja se altistaa sille, ja sitten jos olla selvät hoitopolut olemassa, että jos sit käy, niin kuin me voidaan odottaa, että niin kumminkin sitten käy, jossain vaiheessa sitten tiedetään, mitä tehdä. Eikä niin, että sitten vaan niin kuin se urheilija häpeä itseään, kun hän ei ollutkaan niin vahva, kun urheilussa on se, Urheilussa on tämä, niin kuin tää, mikä tämä olympia-aatekki, onko se nopeammin enemmän, mitä se mm, meni korkeammalle, korkeammalle pidemmälle. Niin, Siihen tulee tämä vähän, että mikään ei riitä, että, no ja vahvuuden eetos, että, että eihän urheilija voi hyytyä. Muut ui, niin sit saat sen kanssa vielä yksi, mikä on vielä kamalempaa, että se ei ole niin lupa siihen, että me pitäisi olla selvillä nämä hoitopolut ja systeemit. Ja toinen tietysti on lopettamisvaiheet, loukkaantumisvaiheet, niin ne, kun laittanut kaikki peliä hirveästi on niin sitten ei Ja enää mitään. Sun, ja, se on se, että sun identiteetti on huippu identiteetti, ja sitten kun sä lopetat tai loukkaannut, niin sulla on edelleen se huippu identiteetti, mutta sä et voi urheilla. Sä oot ihan klassisi, hirveä Ihan hirveä identiteettikriisissä. pitää kysyä, että kuka minä olen, ja sitten sulla ei siihen vastausta. Ja sitten sä po pohdit sitä, ja sitten jos ei sulla ole toimintamalleja, sulla ei sulle ole apua. Joillakin on sitten hyvä lähipiiri tietysti ja tukea näin, mutta sitten sä käyt vaikka juomaan tai vähän rupeat sitä hoitaan tällä tavalla, niin sit meillä on näitä esimerkkejä. Ja tämä on hyvä pointti melkein kaikissa kulttuurissa, kaikissa uskonnoissa. Yksi yhdistävä tekijä on se, että tärkeimmistä yksittäistä kysymyksistä on se, että kuka minä olen. Kyllä. tuntemaan Kyllä. Ja, sit merkityksellisyys. Kato, sehän menee kanssa, monille työhön tuo merkityksellistä elämää. Se on tosi tärkeä meille merkityksellisyys. yhtäkkiä Sulla tulee se tunne, kun sä lopetat, mä puhun puhunut ihan omasta kokemuksesta, kun mun loppu loukkaantumisen ura ja kaverit jatkoi nhl ja näin, niin sulla tulee se olla, että ei mulla ole mitään merkitystä, että mä oon täällä kotona ja ei ole mitään merkitystä ja siitä mennään sitten semmoisen arvottomuuden tunteeseen. Se on sitten seuraava, että mä oon arvoton ja masennuksen takana on aina arvottomuuden tunne, oikeastaan aina, jollain tavalla. Ja sit, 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 miten, on sä pääsis, miten sä pääsit siitä sitten ylös? Mä olen antanut ohjeita näitä, että et, et tota noin, niin siinä pitää suru pitää surra, koska jos saat joku iso juttu sun elämästä loppuu, niin siinä on, on yksinkertaisesti sur, suru, liittyy aina menetys ja urheiluura loppuminen on menetys, se pitää niinku käydä läpi. Sitten pitää pitää huoli, että pitää perusasioista huoli, että liikkuu, syö hyvin ja ei missään nimessä juo alkoholi

mutta sitä täytyy antaa se, että pitää itse tavallaan siinä kunnossa, että on mahdollisuus tulla se uusi. jos se niinku rupeaa niinku juomaan se itsesääliä, häpeä ja sitten lukittaudut jonnekin kotiin, etkä kehtaa nähdä ketään, kun niin se, on oma kun... surkeuden, niin se, se, on vaikea tilanne. Sit, ja masennus pitää tietenkin hoitaa sitten, jos semmoinen tilanne, tilanne, on. Tuomas, mennään vielä äh, kauemmas. Tota, urallasi kerrot itse siitä, että et myöskään sinä eliittiurheiluvaiheessa voin aina hyvin, niin kerro vähän lähemmin siitä, mitä siinä tapahtui, mitkä asiat niin kun siinä sitten? No, mäkin sitä monta kertaa miettinyt. Silloin kun oli siellä vaikka Chicagossa, mä Raumalta alun perin pienen kyllä poika, ja sitten pelasin pari vuotta Tepsissä siinä juuri sinun valmennuksessa. Se oli jo omalla tuonne sokki siitä mekanistisesta ihmiskäsityksestä, että siellä vedettiin kyllä syötettä sisään, ja toiset kesti ja toiset ei, ja näin, näin. mutta niin, sitten mä menin sinne Chicagoon, ja siellä oli yhtä suomalaista, ja Mä olen mä 22-vuotiaana siellä keskusta hotellissa ja olin hotellissa sitten viisi kuukautta, kun olin putkeen samassa hotellissa. makasin siellä ja kävit jäähallilla tuli takaisin. Ja... Niin mä jotenkin ajattelin, että niinku, et, et itse ei ole ehkä riittävän vahva jotenkin. Sä jotenkin sit mietti, mietti, sitä, että et tämä ei tunnu hyvältä. Mutta kun mäkin olen tosi sosiaalinen ja eikä minulla ollut mitään niinku kontakteja kehenkään muuhun kuin niihin, ketkä kävi siellä hallilla. Ja ne hallilla olevat ihmisetkin, niin ne oli, siellä oli kauhean kilpailu. Siis mä oon tullut muualta Suomesta pelaajana siihen taistelemaan pelipaikasta, niin mä oon mahdollinen kilpailija. Siis monelle, Siin niille esimerkiksi puolustajille, kun on siinä, en kaikille ollut kilpailija tietenkään, mä oon tähtipelaajille, hyökkäjille ja muille, niin ne pystyy suhtautumaan normaalisti, mutta se ilmapiiri oli semmoinen, että se, siellä ei ollut hirveästi tätä sitten sanotaan tämmöistä sosiaalista tukea, mikä pidetään myös tärkeänä sosiaaliset suhteet niin kuin ihmisen hyvinvoinnilla ja semmoisen merkityksellä, että sä tulet tavallaan merkitystä toisten ihmisten kautta, niin sitten kun sulla ei ole niin oikein mitään, niin... No se, että se on vähän semmoinen, kun heti viidakkoa. Kyllä, että... ja sitten se tulee hirveä, tota, tulee hirveä tota merkitys sille yhdelle ottelulle, että itse tulee jo yhdelle harjoituksellekin, kun, kun se on sitten se ainut, mikä säätelee sun hyvää tai huonoa oloa, jos menee hyvin tai huonosti harjoitus, ja sitten jos se menee vähän huonommin, mikä on ihan normaali, niin sä rupeat sitten semmoisia miettimään se hotellihuoneessa seuraavat viisi tuntia, seuraavat harjoitukset, niin nehän saa ihan väärin mittasuhteita. Niin päässä kuulostaa kaiken kaikkiaan siltä, että huippu on todellakin iso tarve tämmöiselle hyvinvoinnin miettimiselle ja urheilupsykologialle ja, ja kokonaisvaltaiselle ihmiskäsitykselle. Näistä, näitä tarinoita, kun kuuntelee, kyllä, niin kyllä aika, kyllä. aika tota, hurja maailma. Kyllä. Ja sitten meillä tämä niinku nuori polvi, nyt kun on lähtenyt, vaikka nyt puhutaan, että se on tietysti pikku porukka, on että urheilijat on monenlaisia, niin kyllä ne on vähän valmimpia jo, että me itse asiassa aloitettiin joskus seitsemän, kahdeksan vuotta sitten kilpailu- ja huippuurheiluyksikön tämä Niilo Konttisen, tämän Kihu Jyväskylästä on tämmöinen urheilupsykologia, Sitten millä tittelillä hän siellä on, mutta on pitkään ollut, ollut, töissä ja tekee paljon tutkimusta, niin tehtiin Jääkiekkoliiton tilamana tämmöinen niin kuin nuorten, nuorten psyykkien valmentamisen valmentamisen opas. tehtiin semmoinen, että kun, kaikki valmentajat kysyvät, että tämä on tärkeä asia, mutta miten sitä tehdään, niin me yritetään sen niin ikään kuin vähän sen Ikean, Ikean tota, no, ei, no, ei, nyt niin semmoista, se on vähän vaikea Ikean, Ikean tota, ohjeet koota ko jotain, me vähän helpompi, mutta että, että tässä sulla on tämmöinen ohjelma, kuvattu vähän sitä, mikä sen tavoite on, ja tässä on työkalut siihen materiaaleihin, että sä voit ruveta tekemään sitä, niin kuin, että valmentajat rupeaisivat tekemään, ja ehkä, sitä, se lähti hyvin menemään, ja nuorten maajokkuessa me tehtiin, että tuota polvea, kun nyt siellä on, niin ne on nuorten maajokkuessa tätä itsetuntemusta, se, se on se tärkein, koska on lukuisia tutkimuksia koulumaailmasta oppimisesta, että, että kun on mietitty kaikki, mitkä asiat vaikuttaa oppimiseen, sitä on mietitty ihan hirveästi tietenkin maailmalla, että miten koulussa opitaan, niin siellä on yhtenä tärkeänä, että kuinka hyvin tota, osaa arvioida omaa oppimista, että se korreloi oppimisen kanssa todella paljon. Eli tämmöinen itsearviointi, itsetuntemus tietyllä tavalla ja oman oppimisen arviointi, syy-seuraussuhteet, niin me on sitä lähdetty tekemään niiden kanssa niin kuin ihan 600 maajoukkueesta saakka, tätä nimenomaan itsearviointia. Ja onko tuloksista tietoa? No, kyllä, no, siltä, ky että no kyllä. No, se näy, tuloksi, meillä on se semmoisia niin suoraan mittareita siihen tehty, se olikin vähän huono, mutta, mut tulokset on ollut sen jälkeen. Siis Suomi, se aloitettiin silloin, kun Suomelle ei tullut ykköskierroksen varauksia, ei pärjätty nuorten maajoukkueissa, oli tämmöinen niinku, vähän kriisi, kerättiin kaikki koko ajan, keskittiin tähän yksilövalmiin, ruvettiin kääntämään tähän niin humanistisen ihmiskäsityksen. Sen jälkeen Suomi on kyllä pärjännyt todella hyvin 20-vuotiaiden kisoissa ja 80-vuotiaiden kisoissa, ja meillä on ihan lukematon määrä tällä hetkellä NHL-pelaajia, nimenomaan huippupelaajia. Ja tulokset puhuu siis puolestaan. sillä, mutta ei tietenkään pelkästään tämä, että onhan myös taitovalmennuksen panostettu enemmän ja, ja kaikki niin yhdessä, mutta tämä on varmasti yksi, että ne on, ne on niin valmiimpia nyt kuin mitä minä olin sen ikäisenä kohtaamaan sitä maailmaa. Ja, ja ne niin kuin ymmärtää, että on normaalia olla myös epävarma. Ei ole sitä vahvoja, että se on ihan ok, että musta tuntuu epävarmalta. Ja niillä on väylät, mitä ne voi tehdä ja soittaa. Et silloin kun siihen aikaan on ollut vähän semmoista, että ei silloin puhuttu, se on ikään kuin jotenkin mullakin ihan virheajatus ajatus olla ihan aikuiseksi ihmiseksi asti, että ikään kuin huippu jotka suurin piirtein ei ole koskaan epävarmoja. Sehän on ihan älytön ajatuskin, totta kai epävarmoja. Mutta sitten kun sä luulet, että sieltä olisi se tunne itselle. No, niin. Mut Kuulostaa varmaan hyvältä ja näyttää varmaan hyvältä, kun seuraa nyt tätä kehitystä Joo, kyllä, tämän valossa. kyllä. kyllä. Hei Tuomas, sano sellainen asia, että missä vaiheessa, onko sellaista niinku konkreettista vaihetta, jossa urheilijan olisi hyvä ymmärtää tai jonkun muun kertoa hänelle, että pitäisi hakeutua mentaalivalvonuksen tai urheilupsykologin puoleen. Yksi on semmoinen, että sitten kun olet suurin piirtein 15-vuotias, jossa todella, todella sinulle tulee joku sisäinen palo, että sä haluat päästä huipulle, että sä haluat niinku ikään kuin ottaa vain kaikki kierrot käyttöön. Se on yksi vaikka ei ole mitään ongelmaakaan. Toinen on sitten se, että jos ollaan... Niin... Ja, ja, anteeksi, minkä takia siinä vaiheessa? Miksi silloin pitäisi hakeutua? No, si no mä sanon, että si no, se, on, no, se on yleensä se vaihe, milloin tota, sulla on esimerkiksi otsalohko tässä kehittynyt aivot on kehittynyt sellaisen, että se on niin tiettyjen psykologisen taitojen oppiminen on niin helpompaa. Toki sitä voi aloittaa nuorempanakin, mutta se on enemmän, jos on joku selvä ongelma, että mun mielestä siellä ei tarvitse tulla, jos on tota kaikki hyvin ihan turha turha tulla, että jotkut vanhemmat haluavat ottaa yhteyttä, että tehdään nhl 12-vuotiaasta, että otetaan psykologiikin mukaan, kun se vaan kuulostaa hyvältä, mutta se, se on ihan turhaa. Mutta 15-vuotiaana se vaan, että jos sä rupeat niin nyt panostamaan, että sä rupeat oikeasti lyömään paljon siihen peliin 15-16-vuotiaana, milloin se niin kuin ehkä se voisi alkaa sitten, että... Niin silloin, silloin, Ja sitten toiset on semmoisia, että jos sä huomaat, että minkä ikäinen tahansa oikeastaan sun lapsi on, jos se urheilee, niin vaikka ympäristössä huomataan, että, että ennen vaikka iloinen lapsi ja tämmöinen, niin yhtäkkiä onkin vakavempi ja ei puhu niin paljon. Ja, ja sitten tietenkin se, että jos rupeaa niin kuin alisuorittamaan ihan, ihan hirveästi, jos sä et huomaat, että niin kuin vaikka mihin, niin se ei, toistuvasti niin kuin, ei ole lähelläkään. Ja sitten jos se tulee niin kuin pahalla mielellä semmoisesta paikasta pois, missä on yleensä aina ollut iloinen, koska eikä kaikki tarvitse tykätä, ja siis se ei ole vielä ongelma, että jos olet vielä jäikkoreinen niin se sä tulet aina pahalla mielessä et pois, että jos et vain tykkäisi jääkekosta, sitten sä, sit sä lähdet pois vaan, se on ihan ok. Mutta jos on niin kuin ikään kuin se muutos, jos tulee selvä muutos, että on tykännyt jostakin yhtäkkiä, sitten kannattaa, tai ainakin selvittämistä johtuu. Se ja. voi olla itse asiassa silloin tällä puolella, no ei se kyllä ole vitsikä, että usein voi olla se tilanne, että se pitäisi valmentaja tulla sieltä että miksi joku lapsi on muuttunut yhtäkkiä ilottomaksi. Se voi olla se, se itse asiassa ikävä sanoa, mutta se voi olla monesti joku junnu valmentaja, mikä on se ongelma. Ja sen pitäisi tulla. Ja valmentajan koulutus näissä psyykkisissä on ehdoton. Jokaisen valmentajan pitäisi perusasiat tietää. Ja onko sillä puolella tapahtunut paljon kehitystä, että val valmentajiin, Valmentaja valmentajan koulutuksessa satsataan enemmän nykypäivänä. On, kyllä, kyllä, Kaikissa oikeastaan on valmiuskoulutuksessa ja olympiakomiteat näissä, mä urheiluakatemian mukana myös, niin siellä on just 15 olympiakomitean tukemaa, onko nuorten olympiavalmentaja eri lajeissa, niin niillä on säännöllisesti, että tuota, ne yhdessä, tehdään teemoja, mä käyn niitä harjoituksia katsoa, jos käydään tätä psyykkistä puolta, niitä valmennetaan. Mutta kyllä edelleen niin kuin monissa seuroissa, siellä lapsivaiheessa, juniorivaiheessa, niin siellä on vielä vähän heikko, että se on vähän, että kenen isä sitten lähtee valmentaan tai äiti, ja sitten se on niin kuin herra hallussa, että sattuuko se olemaan humanistinen <laughs> ihmiskäsityksen omaava, vai onko se mekanistinen ihmiskäsityksen omaava punaniska siellä, niin se, se on niin tuuri peli ja se on huono. Seuraa pitäisi ottaa siitä vastuu, että siellä pitäisi olla tietty perusvaatimus, niin kun sä menet lapsia valmentaa. Ei se ole vaan se, että sä menet verkkarit päällä sinne ja purat omat turhautamisen että kun joku häviö tulee. Tai, tai, että et siinä on joku semmoinen, että tiedetään esimerkiksi, millä annetaan palautetta. tämä muuten, yksi, mikä piti sanoa, mikä urheilussa on, on mutta todella tässä kun puhutaan urheilutty hyvinvoinnista tai pahoinvoinnista, niin, ja mikä on itse asiassa ihmisillä muuallakin, muuallakin, mutta häpeän tunne on se, mikä on, se on ihmisillä todella niin kuin, niin juu, paha ja ikävä tunne ja näin. Ja sit siinä on ihan se, että jos että peleissäkin, että jos, tulee, jos joku vaikka lamaantuu tai urheilussa tai jäätyy yhtäkkiä, niin siellä on tosi monesti, puhutaan se toksisesta häpeästä, että se, se, on tullut joku epäonnistuminen, joku semmoinen uhkakuva, että mä oon nyt naurualainen vaikka koko Suomen edessä tai media edessä tai joku tämmöinen kuva, ja sitten tiedetään, että toksinen häpeä niin kuin estää tämän prefrontaalikorteksin eli tämän etuotsalohkon toiminnan, ja se, ja se vastaa kaikesta toiminnan ohjauksesta, että kun aivoista tulee eri puolelta erilaiset tietoa, niin tämä prefrontaalikortaksi ohjaa tavallaan sitä, niin jos sä yhtäkkiä olet vaikka pelaaja ja sun tulee kauhean häpeä jostakin ja sä oot ja kaikki tulee, niin se, sen jälkeen konkreettinen esimerkki, niin sä et sen jälkeen pysty enää havainnoimaan, missä menee vastustajat, missä menee omat, tavallaan sun pelisilmä, mikä sulla on ollut. Niin, niin sä... tietokone ei se toimi on enää. Niin, se on täysin hävinnyt, ei sulla enää pelisilmä. Sulla, on enää perus, että mitä mä pysyn tästä pystyssä ja pääsen tuohon sentin päähän. Sitten ihmetellään, mitä tapahtuu. Se on se jäätyminen. Se on monesti se häpeä siellä takana. että et, et, vanhempien, valmentajien, kaikkien urheilijoiden lähipiirissä pitäisi välttää häpeän tuottamista. No, ihan nyt sinänsäkin, että se on ikävä tunne. Että... Mutta sitä me tehdään niin kuin, kaikki me niin ku, omille lapsillekin sillä vähän niin ku, välillä huomaamatta se maitolasi kaatui ja taas tuli pissahousu, niin mehän tuotetaan se häpeisiin, kun et, et saat jo hei, iso vel, pikkuveli pissaa jo ihan hyvin pottaa ja sää edelleen tuli housu, niin siinähän se häpeä tuli. Mutta se ei se nyt sillä tarvita, että kaikki on ohi, mutta et se on niinku hyvä tietää, että sitten voi pyytää anteeksi. Niin ja, ja syvät juuret näillä asioilla joka tapauksessa juu, se juu. aikaisessa vaiheessa <laughs> kyllä, jo. Kyllä, kyllä. Hei, nyt e, puhutaan vähän vanhemmista urheilijoista, niin, niin, e, ja Vaiheessa pitäisi kääntyä psykologin puolelle, niin varmaan sitten vakavat loukkaantumiset, puhuit aikaisemmin jo uran lopettamisesta, identiteettikriisi voi syntyä, nämä kaikki murroskohdat. Selvi nivelvaiheita, varmaa. kyllä. Alisuorittaminen, just, just ja sitten on tätä uran lopettaminen on ihan selkeä. Mä oon puhunut semmoisestakin, että, että jotenkin kun ne saisi tota Jotenkin luottuu semmoisessa systeemiin, että joku pelayhdistys tai joku, että tietty osa pelaajien palkasta, niin se ihan pikku sieltä, kun alkaa pelaa, niin aina niinku semmoiseksi niinku korvamerkityksi siihen, että sitten kun ura loppuu, niin sulla on semmoinen joku viiden kerran setti, niinku semmoinen vähän niin kuin neuvolatarkastus, että, että kaikki hyviä jatkaelämää elämään, voidaan katsoa sitten jotain vähän, mitä se miettii, taas, mutta sieltä poimittaisi, sieltä löytyisi ne, kenellä on oikeasti isot ongelmat. Oletko muuten ehdottanut tätä jo? Olen ehdottanut ja puhunut sitä kanssa tuonne. Et, et se... vastaanotto? No kyllä se samaa mieltä ollaan, mutta ei se ole niin vielä mennyt eteenpäin. Mäkään siinä on riittävän aktiivinen ollut, mutta se on mielestäni siis mun mielestä ennen hyvä, koska pienellä summalla, niin se, ne, ket, kenelle ei ole iso ongelma lopettamiseen, niin ne saisi silti siitä hyötyä. Siinä voitaisiin miettiä niin kuin uraa ja vähän niin uraa, miksi Miks sitä kutsutaan Psykolo... urapsykologi, kun miettii näitä vaihtoehtoja, mitä voi tehdä, niin sen tyylistä ja mikä tässä arjessa on. Ja sitten taas, että sit, mikä isompi juttu, niin että saataisiin poimittua ne, ketkä on niinku Tyyliset, tai Marko Jantunen. tai Marko Jantunen oli tiedosi uran aikana, että kukaan ei puuttunut siihen millään tavalla, että ei tulisi semmoista turhaa kärsimystä. M mutta tämä homma, että ei puututa uran aikana, varmaan Suomessa niin kuin monissa muissa maissa, niin valtava määrä esimerkkejä siitä, että oireet on nähty, ongelmat kyllä. on tiedetty, mutta siihen kulttuuriin ei kuulu tai kyllä. ei ole kuulunut puuttuminen, niin miten sä näet sen tilanteen? No se on monissa huippurheilujutuissa, niin ihminen on siellä tota, käyttötavaraa ja jos sun tota, noin, niin, se perustuote on kunnossa, että se vaikka jääkäkkoilla peli kulkee, mutta kaikki tietää, että siellä on hirveä päihdeongelma. Että ihminen, niin kun, ihminen todennäköisesti tuosta ei selviä, sitten kun tämä loppuu, niin, niin, mun mielestä on välipitämättömyyttä. Että se on vaan, että sit ihmiset välitä sen ennenpäin. sitten siihen puututaan, kun se peli ei kulje. Kulttuuri ja, siellä, mitä... ja sitten siihen kuulutaan niin, että me pois. Joo, onko kulttuuri tämän suhteen muuten lainkaan muuttumassa? Mikä sun käsityksessä on? haluaisin uskoa kyllä ihmiseen, mutta en mä kyllä tiedä, että siinä olisi paljon raha liikkuu ja on tuommoinen ahneus ja tuommoinen, niin mä en tiedä välitetäänkö se tosissaan. Että. Tämäkin on semmoinen mun enkä, olisiko miettinyt, kun jälkeen, kun piireissäkin, NHLissäkin puhutaan perheestä, että meillä on tämmöinen perhe täällä ja ko kova perhe ja kaikkia näin, mutta sitten kun jollekin tulee vaikeaa ja joku peli ei kuljekaan, se tulee päihdeongelma ja loppuu vaikka jääkiekko, niin, se, niin sen jälkeen sinusta ei enää. Eihän perhe semmoinen ole. Jos ajattelet perhettä, niin Eikö määritelmä se, että kun sulla menee vaikka kuinka huonosti ja kuinka hyvin, niin se on se, ainakin se paikka, mihin sä voit mennä. Että, tämä että... kuvastaa, että perheitä on hyvin erilaisia. Niin, no, perheitä on, on että käyttää näitä, niin kuin se, että on niin kauan on hyvä, kiva perhe, kun menee kaikki kivasti. Mutta ei mitään Adams niin, Familyä niin, tavoitella niin. kuitenkaan. Että... Niin, että... semmoisikin perheet tosiaan niin. kyllä, että jos lapsi menee kaikki hyvin, niin me ollaan hyvä perhe, mutta sitten kun menee vaan huonosti, niin sitten unohdettiinkin tämä, että ei tarvitse tulla sun tai lounalle. Mm. <laughs> tämä on hyvä pointti. Hei Tuomas, vielä niin. kysymys, että... Olet osittain totta kai tähän jo vastannutkin, mutta äh, niputetaan vielä yhteen tämä, että Usein tilanteissa, joissa urheilijat hakevat niinku apua tavalla tai toisella, niin mitkä asiat siellä useimmiten nousevat esille? Mitkä ovat nämä tyyppiesimerkit? No, tyyppiesimerkki on alisuorittaminen. Että tavallaan se soitto että minulla on pää ihan jumissa, ja mennyt pitkä aika ihan huonosti ja mä en saa irti sitä, mitä mä saa saan. Ja harjoituksista tulee tosi hyviä aikoja uinnissa vaikka, mutta sitten kun mä menen kisoihin, niin ei tule mitään. Ja syyt tälle alisuorittamiselle usein ovat? Se mitkä? on semmoinen, että itseluottamusongelma on ja siinä on semmoinen, kun kognitiivisessa päähyvyrityksessä psykologian ydin on se, että ajattelu, tunteet ja sitten se on käyttäytyminen, mutta urheilussa on suoritus, vaikuttavat toinen toisiinsa. Ja sitten kun sulla on mennyt huonosti, sulla on ollut huonot kisat, mikä on ihan normaali, tulee yhdet huonot kisat, ja tämä on varsinkin nuorilla vielä isompi, että koke-, koke kokean, se paranee vähän, mutta Eli se huono suoritus, eli huonot kisat, niin se vaikuttaa sun ajatteluun, että ei tule mit et, tota noin, että vaikka ennen seuraavaa kisaa, että et, viime kisat ihan huonosti, että miten tästä taas menee huonosti. Tulee negatiivisia epävarmoja ajatuksia, siitä seuraa ne epävarma epävarmoja tunteita, eli itseluottamus laskee, ja siitä seuraa sun suorituksia, kun lähdet uimaan tai tekemään jotain niin epävarmaa. Ja se näkyy jonakin, että sä et uskalla lähteä kovaa tai jääkiekkoja luopuu kiekosta aikaisemmin, eli todennäköisyydet uudelle onnistumiselle pienenee. Sitten tulee taas huono, ja tulee noiden kehä, niin kuin sanoit, just näin. Mutta se, se pyörii, se rulla meillä kaikilla ja se pyörii myös niin kuin toiseen suuntaan, kun tulee, tota, tulee vaikka joku hyvä tunne, hyvä mieli, sitten se generoi positiivisia hyviä ajatuksia, sitten se tulee varmuuden tunne, että sä menet suorittamaan varmemmin, todennäköisesti kasvaa, tulee onnistuminen. Tulee onnistuminen, sä mietit, että jes, mun päivä tänään kulkee, onpa hyvältä tuntuu kropassa, positiivisia varma ajatuksia, positiivinen varma tunne, itseltämmössä nousee, sä menetkin hanakasti hakee kiekkoa ja sitten saatkin sen ja sitten voikin tulla onnistuminen. Niin Tämän ketjuhallinta on itse asiassa urheilupsykologiassa se, tästä niinku teoriasta, tämä on niinku, kylmä psykologian faktaa tämä ajattelutunne käyttäytyminen, että vaikuttaa toinen toisiinsa, niin tästä on johdettu oikeastaan suurin osa urheilupsykologian menetelmistä, mitä sitten käytetään niin hyödyksi Esimerkiksi ajatteluhallinnat ja kaikki tämmöiset, pystytään vaikuttamaan siihen ketjuun, että sitten kun sulla on sitä epävarmuutta, niin sä oot tota, noin, niin valmiiksi miettinyt semmoisia vaikka, lauseita, mitkä on tärkeitä sun onnistumisen kannalta. Ja sit kun sä huomaat sen negatiivisen ajattelun, niin sä rupetkin toista itsellesi jotakin, että voitan kaksinkamppailut, liikunnan. liikun. Että se on aika, aika teknistä, ku... aika todella yksinkertaista. todella yksinkertaista. Tämä on sitä niin urheilupsykologian, psykologisten taitojen opettamista. Ne on niin taitoja, mutta siinäkin tulee just siihen, että tämä on ihan sama kuin joku fyysinen taito tai lajitaito, niin jos se syötetään niin kuin mekanistisen käsityksen koneeseen, vaan tietämättä, mitä se urheilija eri, eri asioista ajattelee, niin ei se välttämättä tukkaa sillä ulos. tässäkin pitäisi tietää, että millaisia ajatuksia ja millaiset tilanteet vaikuttavat milläkin tavalla kehenkin. Ja voisi kuvitella muuten, itse kun olet niin, niin varmaan juuri näissä palloilullisissa joukkuelajeissa se huomaa, voisi kuvitella vielä helpommin kuin jossain vaikka uinnissa, että se, että haluaako kiekkoa tai palloa, no se on aika konkreettinen merkki Just... varmaan siitä, että piilot, Piileskeletkö kentällä Just vai näin. oletko aktiivisesti? Joo, ja se on voi olla ihan hienovarainenkin, vaikka tavallinen ihminen ei välttämättä katsomassa näkisikään, nyt toi piileksi, mutta itse sä tiedät sen pelaajana, sä tunnet, että nyt mä en ihan samalla tätä halu kuin parhaana päivänä. Mutta se on totta, että se on yksilöllis vaikeampi, mutta uinnissakin se voi olla vaikka joku semmoinen, että joku, se voi näkyä se epävarmuus semmoisena vaikka, että toiminnassa että lähtee vaikka ihan liian jotenkin räpiköimään ihan kovaa, niin yliyrittämään, että rentous että se tekniikka menee ihan sekaisin, että se niin näyttää, että menee kovaa, mutta oikeasti ei etene tai keihä heittää, lähteekin rykäsemään just niin kuin, että nyt mä vedän niin kauas. Että ja... lentää olkapää mukana. <coughs> niin, ja se tippuu. Niin mm. Se voi semmoisen näkyä, mutta, mutta tosta, se on totta. Pallolle se näkyy niin kuin todella niin kuin nopeasti. Mm. Tuomas Grönman, erittäin mielenkiintoinen haastattelu. Kiitos. Tässä tuli paljon varmaan miet mietittävää, ihan näin, ei vain urheilun maailmaa ajatellen, vaan ihan niin elämää muutenkin. Kiitos. Kiitos. Oli erittäin opettavaista. Ja niinhän se on, että käyttäytymistiedettä ja toi psykologia on kaikille. Kiva. Näin Mas, on. Kiitos. Kiitos. Joo, kiitos. paljon. Hyviä kysymyksiä oli. Olet kuunnellut Urheilu Mehiläisen Meille kaikki ovat huippuurheilijoita podcastia. Minä olen Peter Nyman ja tänään vieraana oli Urheilu Mehiläisen psykologi Tuomas Grönman. Uusia podcast-jaksoja parin viikon välein Urheilu Mehiläisen asiantuntijoiden kanssa. Lisää tietoa kattavasti löytyy verkkosivuilta urheilumehilainen.fi. Muista myös laittaa seurantaan Urheilu Mehiläisen Instagram-tili ja muista pysyä liikkeessä!